Heippati Rahola. Meillä on semmonen, nyt on 7. päivä, eikö? 7. joulukuuta ja rouva osti joulukalenteri hiipulle. Toinen on ihan täpinöissään tuossa. Aha, se lähtee siihen syömään. Onko namia? Toi ei ehkä. Ei ollut hyvän makunen, mutta kuitenkin niin kauhealla kiireellä tota kattoo, kun Reija kuori, että keuli jo siinä katto, mutta kyllä se syö nassuttaa. Mitä siinä on makuja? En mä tiedä mitä tässä on. Tässä on muutama eri. No, näytäksä vielä sitä? Kun tää oli nyt euro 49 senttiä alessa. Joo, aijaa se tuli. Otaksä sitten toisen päivän luukuhiipu? Otaksä lisää tähän? Niin. Annaksä sitten ylävitosen, kun sä osaat äitille? Äitillä on tuo avaaminen vähän hallussa. No, tää on vähän, ei oo niin helppoa. No ei oo. Pitäis olla joku piikki. Tarvitsä ruuvari? Moottorissa ylävitonen. No et sitten pyytänyt. Ensi kerralla ylävitonen, kun Tiitu osaa heittää ylävitosekin myös. Mä tässä lähdään samalla näitä videoita väkästelin tänne koneelle ja kattelen tosta noin, niin ihmettelen, mutta otetaan, kun se tulee kohta kolmannenkaan, kun se nassuttaa. Se saa monta lukua kertalla. Niin, sit se luulee, että joka päivä saa niin, mutta tossa se nassuttaa ja haistelee, että mitä ei ole ja lisää hakemaan. Näytät nyt ylävitos. Hyvä, toisella. Noin. Se heittää ylävitoset meidän hiipuska. Aha, että toi oli hyvä, kun tippuu puolet, kun on niin. Taitaa vähän tulla kuolaakin. No. Se on hauska. Monesko on nyt menossa? Neljä. Okei. Okay. Aijaa, se yrittää jo itsekin nenällä. Hei. Avaatko se itse? Tähän. Siihen, kato. Mistä se on? Pahvit lähti. Kyllä se sen sieltä varmaan saa. Vähän aikaa tuossa. Jos äiti auttaa. Elä siitä. Niin se meinaa avata jo koko kalenteri. No niin, oliko hyvä. Oi että. Niin onks sinä vielä, niin anna mullekin yksi. Niin. En mä sillä, että mä itse sitä. No ei se varmaan paha olisi, mutta voisin sitä yhden hassuttaa. Nassuttaa itsekin ja maistaa. Tää on kyllä oikeesti, niin tossa menee 2 viikkoa, että saa auki. Ei ole niin kuin mitenkään hirmu kätevä tää. No ei. The cat's a fish. No. Niin ja muistakaa. Tupekeijo firman paitoa saa tupekeijo.fi sun muut. Hiipu, kato mitä iskällä on. Tuotta, tule. Noi, hienosti otti. Kyllä se osaa ja on se niin rakas otus toi meidän hiipu tiipu. Meidän mosapää ja kun moni kysyy, miksi mä sanon sitä mosapääksi, niin mäpä näytän kohta, kun se on syönyt ton. Niin kun siinä on sitä rotikkamaisuutta. Hiipu, tuppa tän. Niin, iskä. Tässä se pää. Mä kuvaan kyllä ihan muut. Pää on. Ei. Se on tästä niin semmonen rotikkamainen näkee. Niin. No tänne saat sen huomioon. Noin. Siinä. Nyt näkee. Otaks. Anna ylävitonen iskä. No toinen käsi. Noin. No. Ole hyvä. Se oli tämmönen eläinaiheellinen. Eli siinä oli vaimoni Reija, mikä ei ollut eläin, just sitten koira ja sitten yksi apina, eli minä. Eli tämä on Peltomäen apinatarha ja joko se nyt kaikki meni? Ei, täällä on vielä yksi tullut. Ai yksi vielä. Tämä on tämmöinen kauhean iso. Ai jaa, toi on epistä, niin tosta pitää 8 ylävitosta ainakin heittää. Nyt se luulee, että mulla on, kun sun. No. Voi että kun menee hienosti. Noin, se osaa niin monta temppua hiipoja. Nyt pitää lähteä tonne nassuttaa. Joo. Se oli semmonen.
video tää Hiiputiipun joulukalenteri. Ei sen hyvältä maistunut, kun se itselläkin suussa oli. Kun rouva kielsi puremasta sitä, niin siinä. Mutta kiitos, että katsoit video. Ja tärkein juttu vielä. Muistakaa pitää itsestänne ja toistanne erittäin hyvä huoli. Moikka moi!